kilpailija. Minä olen Jorislav Borsekov. Venäläinen, haluatko ruplamies kilpailu? Paljon parempi kilpailu kuin haluatteko miljonääriksi tuossa. Mikäli formaatti onkaan. Meillä on täällä kilpailijana Liisa Pörsti. Iisa Pörsti vai mikä se oli? Liisa Pesti. Ja onko se varmasti teidän oikea nimi? En oo. Kyllä ihan varma. Sitten oli aivan varma. En. Haluatteko kilauttaa kaverille? No kyllä mä voisin nyt. No kilauttaa, vedätkö teillä puhelinta? Mennäpäs kilauta tässä omalla puhelimella kaveri. No niin, terve, täällä on Iisak Buströmi, venäläinen herkkupersi. Niin. Se Liisa Pörsti haluaisi tietää, että onko hänen nimensä oikeasti Iisa Pörsti. Siinä on Irmeli, Mörmeli, Mörspösten. Te voittekin sen kertoa. Yhteinen aika alkaa nyt. Oletteko Iisa Pörsti vai mikä on nimi? Aha, aikainen loppui. Nyt no niin, ei sillä tullut. Haluat käyttää oljenkorren. Kysyttekö yleisöltä? Ne käytetään oljenkorsissa 50, oljenkorsi 50-50, laitetaan oljenkorsi 50-50. Täällä tuli nimet Iisa Pörsti ja Liisa Pesti. Kumpihan se oikea se vastaus? No. A vai Nyt B? pitää kyllä kysyä yleisöltä. Kysytäpäs yleisöltä, mitä sinä puhuttelen tässä. Että... No niin, ja 100% tuli, että Liisa Pesti. Oi vitsi. 0% Iisa Pörsti. Ei, mutta kyllä mä kuitenkin nyt vastaan sen. Siis, Entäs yleisö valehtelee? Oletteko sitä yleisö voi valee huijata teitä? ei, kun mä vastaan kyllä sen Iisa Pörsti. Vastat Iisa Pörsti, joo, kato. Kyllä. Lukitaanko vastaus? No ihan varmasti. Oletteko minä nyt aivan varma? No aivan varma. Meillä on vielä tämä yksi oljenkorsi, mutta mä enää oikein muista sitä oljenkortta enää. Mikä se oli? Mä tää venäläinen rupla oljenkorsi. ihan oma oljenkorsi. Mitä siinä tapahtuu? Siinä ei tarvitse tehdä mitään, se on vaan semmonen oljenkorsi. No käytetään nyt se Se on vielä. vaan olkia haettu, minulle olkia käytävästä. No niin. Mutta katsotaan tätä yleisö. Lukitaanko siis vastaus Iisa Pörsti? Kyllä. No niin, mutta meidän aikamme loppui nyt ja ensi viikolla jatkamme Liisan kanssa. Ja Liisan ja vastasi moneen kysymyksiä ja sitten selvitellään, onko hänen nimensä Liisa vai Iisa Pörsti. Lopetamme lähetyksen tähän, kiitoksia.